takaa, et joo. Joo, tossa on kaveri, tossa on kaveri, tulee paraakin vieressä. Tässä. Hostile spotted. Oi, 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 tässä vieressä. Se on ihan paska, paska asetta. Missä on? Location mark. Ton takana. Se on siinä ovi aukos. Ja kaveri on tässä. Tapoin yhden. Time, soldier. Break up. Done. Sending you back to base. Voisi mennä kun mulle kaupu. Okei, ampuu edelleen tuossa. Meneekö kolmanneksi vai... Tostaanko tuosta loadissa? Kyllä tästä on nyt vähän kiusattava. Tos on. Cracki. Hyvä. No, tässä on nää AX ja tommonen. Tässä on kans tommonen UGM ja... Ai. Tykiltä. Nebula 5 bomb zone has faded. Area is clear. Vittu. Se tulee nyt. Tulee tästä. Perkele. Ootas, mä katon cheataaks tää. Juu. Ampun täydestä juoksusta. Ah, niinku quickscopeilla. Gas is closing in. Relocating the safe zone. En mä epäile mitään. Noni. Neuvo mua. Oikea reuna. Täysin oikea reuna on mä pää. Oi, you're up next. Ready up. Tuolla. Tulla Finner haineen enää. Mä kiersin ihan sen perseessä, kun mä sun ohjeiden mukaan mä heitin vaan flashin kylmästi sinne. Tästä talossa äijä. Okei. Okay. Mistä ne ampuu? Tuolta. Otan toisen. Hyvä. Tästä talossa toinen. Cracki. Tuli ulos. Tos tulee. Tracking mover. Tässä on A, täällä oli kaksi äijää. Varo, siinä on yksi kerta. Noni, kova. Kiitos. Tänne melkein taloille pitäis päästä. Jos siis ammutaan. Kolme tiimiä, 6 playeria. Voidaan olla tässä liftillä. Joo. Tää on itse asiassa aika hyvä. Hyvä posti, koska me tiedetään. Okei, 3 tiimiä, tiedetään missä 2 tiimiä on. Okei, mä näen tästä näin jengi. Marked our rally point. Okei, tossa. Marked our rally point. Mökissä ovella on yksi. Contact here. Marked our mä ammun tän, kun se tulee esiin. Alossa näin. Joku pisti mun päälle pressin kanssa. Alossa näin, ja tässä etumaisen talossa näin. Joo. Autolla. Auto takaa meni. Täällä on varmaan se yksi. Tää on yksittäinen. Tässä on kaksi äijää vissiin. Tästä alossa.
Okei. Okay. Ja siellä niinku sun suunnilla niinku meni niinku ihan tonne. Pystytkö sä nadettaa sinne taloon tai jotain? 2-1. Tässä talossa ei. Okei, okay, nadetetaan se pittu. Ei, katos. This is moving in. New safe zone highlighted. Yrittää snipua mua. Talon sisään. Tossin a frag! Okei, okay, missä se on? Talon sisään. Joo. No 8 killi kuitenkin.